Morjesta. Pitäis lähteä heittää vähän pituutta. Jengi on pyytänyt tätä ikuisuuden, eli pituusheittoa tänään menossa heittää Oskar Wikströmin kanssa. Avaineen sisälle. No, ei se mitään. Eli mä menen heittää Oskarin kanssa pituutta, ja ennen kuin mä menen nyt sinne, niin mä haluan ilmoittaa, että mulla on nyt tullut myyntiin frisbeegolf-opetusta videon kautta, eli multa kysytään aivan jatkuvasti päivittäin Instagramista, että pystyks vähän auttaa heittotekniikan kanssa, mikä on vikana, miten tää tehdään, miten toi tehdään. Nyt mä oon purkanut kaiken, mitä mä tiedän heittämisestä yhdelle videolle. Se on nyt saatavilla seppopaju.store. Ja tänne storeen saattaa tämän vuoden puolella tippua vielä jotain muutakin spessua. Eli käykää tsekkaa. Ja nyt ensimmäinen viikko, kun tää opetusvideo on myynnissä, niin sen hinta on 39,90. Eli kannattaa hyödyntää se tarjous. Sen jälkeen se on saatavilla hinta 49,90. Kesto 73 minuuttia. Sisältää rystydraivin, lähestymisen, kaikki neppilähärit, kämmen nepit, kämmen lähärin puttaamisen, pitkät putit. Et siinä on niinku ihan kaikki purettu. 73 minuuttia informaatiota. Ja yksi tärkeä huomio, kaikki ketkä sen ostaa, niin pääsee myös heittää kommentteja videon kommenttikenttään. Eli kun sä ostat tämän videon, sä saat sähköpostiin linkin, mistä pääset katsoa tätä videoa. Se on henkilökohtainen, sitä ei saa jakaa eteenpäin. Ja jos näin tekee, niin se on siis täysin rikollista toimintaa. Mut mä menen nyt hakemaan ton avaimen tosta. Ja sit kaikki, ketkä ostaa tän, niin saa myös kommentoida videon kommenttikenttään, jossa mä vastaan myös tekniikkajuttuihin, mitkä liittyy tähän videoon. Eli jos jo askarruttaa joku juttu, et saanut selkoa oikein, että miten tää homma toimii, siellä pääsee kysymään kysymyksiä, joihin mä myös vastaan, koska tällä hetkellä inboxi on täynnä niitä, niin mä en vaan voi siellä rupea jokaisen kanssa juttelemaan. Nyt mä menen Ruissalaan. Morjesta kaikille, Seppo Paju täällä uuden videon kanssa ja paljon pyydetty video, varmaan jo vuoden verran ollaan mehusteltu tätä aihetta, aina on tullut jotain pieniä esteitä, mutta vieraana Oskar Wikström. Moro. Tervetuloa. Ilo olla täällä, kyllä nyt päästään ottaa miehestä mittaan. Joo, siis tää on ollut varmaan pyydetyin videoaihe varmaan nyt vuoden ajan ja oon kyllä itekin odottanut tätä, koska mä opettelin tossa viime keväänä ton kiepin, eli 360 tekniikan ja koen saavani siitä ihan hyvän edun. Mun oli pakko opetella se, jos mä haluan pärjää Oskulle tässä pituusheitossa. Tänään me saadaan oikeasti otettu selville, että kumpi heittää pidemmälle. Kyllä. Onko veikkauksia? No kyllä, mä nyt itteeni luotan tietenkin, mutta kyllä musta tuntuu, että kummallakin on ihan chanssit tässä. Että on. Kumpi vaan saa heitä osumaan helkkari hyvin ja lähtemään hyvin. Että se voi olla ihan päiväkohtaisesti, että kumpi heittää pidemmälle. Just näin. Ja meillä on tosiaan molemmilla 5 kiekkoa. Molemmat heittää 5 heittoa ja katsotaan, että kumpi saa pidemmän heito. Mut mitä kiekkoa sä lähdet heittää? Mulla on DD3. Tässä on 3 Cloudbreaker 2 ja 2 näitä mun omia DD3. Että tällaisella mä lähdin haastaa. Nice. Mulla sit taas ihan bränikkä setti tämmösiä Matu D2. Heitin just tossa lämmittelyssä toisen kerran ikinä näitä, mut uskon, että näin lähtee tänään hyvät siivut. Ja meillä on tämmönen ihan ok tuuli, olisiko joku 5 metriä sekunnissa. Joo, ei tää kovaa ole. Mutta ei oo kovaa, mut hyvä suunta. Me ollaan täällä Ruissi-alueella ja Leksa on tuolla noin about 250 metrissä ottamassa näitä meidän kiekkoja kiinni. Ei vaan, mutta olisi siistiä, jos 200 menisi eri. 200 olisi kyllä tosi kova. Mä en ole ikinä tämän yli 200 heittää. Okei, okay. No mulla oli tos ehkä kuukausi takaperi 202 metriä heiti. No niin, eli onko mä nyt sit se altavastaaja tässä, että se voi niin, olla. No mä just uhittelin, että mun on helpompi lähteä tähän, kun kaikki on mulla sanonut, että kyllä oskuvia, kyllä oskuvia. Mut mä lähden rennolla fiiliksillä ja kyllä mä näytän, että vähän vanhempi kaveri voi voittaa. On meillä 10 vuotta niin, melkein ikään. No, oot säkin niin saakeli vanha kyllä jo nykyään. Ihan hirveä patukka. Mut lähdetään heittää. Lähdetään testaan. Tsemi. Se kun mulla jää vaikka oikein päin, niin se aloittaa. Vai se saa päättää? Se saa päättää kumpi se aloittaa. Se saa päättää. Ok. No kummalkin väärinpäin. No niin, sä saat päättää. Jos. Sä aloitat. Okei. Okay. Nyt lähtee ekat. Hyvän näköinen.
Se oli aika hyvä. Se oli aika kova eka. Veikkaisin, että olisiko joku 185, 184. Joo. Se oli hyvä aloitus, 184. All right, peli avattu. Eka heitto lähtee. Ja tulee pyöräilijä. Ei olisi huomannut, että sä lähdetään tuosta 360 täysillä kaulaa, niin siinä voi olla aika raakaa jälkeä. Noniin. Jos se käy huono. Nää ei ihan pitänyt. Ei ihan pitänyt, toi oli 170. Tippus 170 ehkä maks. 158. Ai saakeli. 191. Ai sä veikkaat sen verran. Veikkaat 188. Kyllä se vähän pidempi oli kuin eka. 188. 180. Oho. Minä en tietenkin ihan lähde liitää silleen. Se on totta. Mäkin on vähän yllättynyt. Pitääkö? Pitääkö liikaa? Ehkä vähän. Ei ne kyllä mennä niin pitkällä. Tää tuuli on ihan pikkasen liikaa sivusta. 162. On kyllä kaksi huonoa ollut, vaikka tää äskenen tuntui kyllä yllättävän hyvältä. Ei voi mitään, kun ei riitä. Niin. Ei nyt on huono. Jalat alta. Vähän liikaa. Olisiko nyt hyvä? Nyt on ainakin hyvä kuuluma. Ei, miten se kuoli tolle? Otti onneksi vähän lopus nostetta, mut. Mulla tärisee käsi ihan. 162. 162. 163. Joo. 163. Joo. Noni, eikä nyt läväyttää yhden sinne 190 paremmalla kohdalla. Noni, näytä. Onko? En tiedä. Vähän tuuli kuoli. Ei kai se ihan. Aika kauas se juosi. Joo. Päivän pisin. 187. Nois. Äijä on kumminkin 24 metriä mua peräs nyt. Niin joo. Mikä mun pisin oli? 163. Okei. Okay. Jos se nyt. Ei, pitää. Mun meni jalat ihan viitin. Onks tää vika? Oh. Noni, tsemii. Tsemii vika. Nyt lähtee. Nyt annetaan silleen, että mennään rikki. Onko? En tiiä. Tommonen matala välillä kantaa aika hyvin, mutta ei toi niin vipannu ihan tarpeeksi. On se varmaan siellä, jos se on 180 paikkeja sekin. 179. Nyt. Sepolla on niinku 187 to beat. On Sepolla tiukat tilanteet. Sen pitäisi petrata sen parasta niinku 25 metriä, jos haluaa mut voittaa. Siinä on aikamoinen tekeminen kyllä. Tulee pyöräilijä. Nyt Seppo ottaa rauhassa ajatukset kasaan vai? Pitäisikö mun heittää ihan normisti? No ajattelet sä, että sillä pääs pidemmälle? Ei. Vieppi lähtee ja...
kyllä meidän mahtava kuvaaja. Kiitos Severi muuten. Niin tuossa aikaisemmin jo pari heittoa, mutta tämäkin heitto katkesi tuohon noin. Mutta ei tulosta kuitenkaan, oli surkea heitto. Ei vaan, ei ollut meikäläisen päivä. Ei vaan riittää. Siis ei meidän tuossa tarvitse kiekkoa lähteä keräilemään eikä mitään, äijä voitti. Meikä voitti. Mitkä oli tulokset? Mulla oli 187 ja se puoli 163. No ei ne kummoset ollut. Ei. On nyt olkoon. Kyllä mä veikkaan, että toi tuuli oli vähän liian sivusta. Koska... Joo. Kiitos! Kyllä mä en ole tähän tyytyväinen ollenkaan, että tästä pitää tulla vähintään sellainen, että kerran vuodessa. Kerran vuodessa voi auttaa uusiksi. Niin, koska, tai sitten ehkä tänä vuonna vielä loppuvuodesta. Niin, se palo nyt jos jää kaivelemaan niin pahasti, niin ei kyllä mulla... Kyllä mun vähän jäi kaivelemaan, koska oli... No totta kai se, että hävisi Oskulle, mutta ehkä vielä enemmän se, että ei saanut itsellekään niin kuin hyviä heittoja. Mm. Niin kuin omaan tasoon nähden, että 164 on kyllä ala-arvoinen, mutta mä en tiedä, kun mun mielestä ne näytti jopa ihan hyviltä jotkut. Niin, no musta tuntuu, että tää tuuli, kun tulee vähän enemmän vasemmalta, niin se tekee välillä, että se näyttää, että se liitää hirveän pitkälle, mutta oikeasti se vaan menee paljon sivuuttoja niin suunnassa, että se ei niinku puske eteenpäin. Näin se varmaan on. Mutta kommentoikaa alas, jos te haluatte nähdä tällaisia videoita, tai tällaisen videon meidän rematchista, taas seuraava vuosi haipataan, jengi kyselee koko ajan. Kuten kerroin videon alussa, niin jos haluatte oppia heittää pitkälle, haluatte oppia heittää frisbeitä hyvin, niin meikäläiseltä tullut uusi opetusvideo, opi frisbee golf meikäläisen kanssa. Tunnin kestävä materiaali, siinä on kaikki mitä mä tiedän frisbee golfista. Nyt ensimmäisen viikon 39,90 ja sen jälkeen jos haluat vielä ostaa, niin 49,90. Eli jos nyt kiinnostaa, niin kannattaa tarttua tähän tarjoukseen. Opi heittää niin kuin me. Kiitos kaikille kun katoitte. Tää oli meikäläiselle pettymys. Osku siellä hymäilee, koittaa vähän, mutta ei Oskukaan voi täysin tyytyväinen olla. Ei, kyllä toi oli aika, ei toi mikään kovin pitkä heitto loppujen lopuksi ole, kun lähtee heittämään maksimitasta. Meidän on pakko mutta... päästä jonnekin oikeasti hyvin tuuliin ja rikkoa se 200, koska... Parempi heittoalusta voisi olla. No sekin on kyllä totta. Mutta kiitos kun katoitte ja nähdään ensi viikolla. Kiitos.